ja ensimmäinen hevoslähtö. 20 minuuttia. Heinolassa on 6. Poisjääntejä on 2 kappaletta. Ja esittelyhän tulee vetämään ehkäpä Heinolan tämän hetken paras hevonen Rachel Emily. 5 minuuttia esittely. Tervetuloa kaikille Heinolan hevosseuran paikallisiin raveihin. Tänään näytetään ensiksi 2 tulilähtöä. Vastaa monsterlähtö läpiperisillä ja 4 ravikäyrälähtöä. Eli on tunnekentut omaa raviota kaikille. Radan keskellä nähdään lähtöön 1 ja 2 välissä myös keppihevosia. Leikkipelinen keppanikisa. Ja siinä ei ole pääasia nopeus, vaan siinä jätetään kyylipisteitä. Vitonen onkin, kato juoksuradan. Ja kisan tuomareina toimiva toimittaja Simeri Palas ja eläinlääkäri Tuomo Kuuli. Ja koska voitto ei tosiaan kepparikin sulle pääasia, kaikille osallistujille on tässä pieniä palkintoja ja niitä ovat lahjoittaneet Heinolan talous, Luovia Lelu, Hevari ja suomalainen kirjakauppa. Eli erittäin kiitos heille. Kisan jälkeen kiitoksetaan avoin kaikenikäisille lapsille, jotka haluavat kokeilla kepparia. Ja siellä on myös pieni Ester Hattisina. Eli 46. Aja. Lähtö hyväksytään. Keulat ottaa saman tien numero 1, Arteen Mugveli. Tuuli liikkeellä ratkailla, se saattaa ottaa paikan 2, Arteen Mugveli. Ja siellä lauta otti siinä 7, Rosemary. Mutta annetaan kerjalla. Kärjestä ja ensimmäisen kaatteeseen mennään ykkönen Arteen Mugveli. Edelleen keulassa se takaa on nyt päässyt ottamaan asemat 3. Usmaniitun Irina, Salla Koukkari rattailla. Edelleen. Yksi Arteen Mugveli tuli liikkeellä rattailla näyttöön voittoon. Toiseksi sitten
Paikalla kuitenkin ensimmäiseen kartteeseen yksi Azalena. Sen takana valkoinen liinaharja 3 Arteen Fredriksson. Täällä meillä on paikallista Raveissa ja näin. Ykkösnä maalissa yksi Azalena, Niina Hänninen ja kuuletukset. Ja 13 Mendes, Jon Bon Jovi tulee sitten toiseksi ja kolmannessa sijassa olikin sitten jo takaisin. Thank you.
starttiin nyt 30 minuuttia. Jännitys alkaa pikkuhiljaa tiivistyä. Perille asti. Ja sitten ei muuta kuin odotellaan kohta tyylipisteitä. Mutta jo nyt voidaan kyllä antaa kaikille 12 vaatimukselle suosituksen. Aja. Ja nyt päästään matkaan lähtöltä sisään ja kellosta tappailevat yksi Speedway 2 Havana Clion ja kova mennään. Havana Clion, Tino Pandan rattailla ja toisena yksi Speedway Mikko Jokia. Sisällä 3 Rose Power, toista ulkona 7 Essar ja kolmannesta ulkona 8 Inkeitten. Ja alusta saattaa ollut jolla paikalla katsoisi Havana Clionista. Lähtee haastamaan yksi Speedway ja tiukkaan, todella tasainen maalikuoja. Tiukkaan voittoon. Täytymään toisen lähdön ruduslähdön voittaja 2 Havana Clion. Tino Paldan ohjasti, Ella Kotola valmentaa ja Matti Kotola Virolähdöllensä omistaa. Erittäin tiukas kamppailu toiseksi, siis yksi Speedway, Mikko Jokiala valmentaa ja ohjasti. Ja Anneli Kallisaista Tänäkkäistä omistaa hevosen. Ja kohdalla viisi vaihtuu peli. Uudetena 2. Aja. Ja lähtö hyväksytään, ensimmäisenä päästään matkaan. Siellä laukkaavat yksi Elämän Into, kaksi Varpukan Lii, eli pari laukkaa siinä heti kärkeen. Ja vitonen, Titonia avaa sieltä keulaan. Ja yhdessä Riikku avaa takapakkaan ryhmiä tuonne, eli johtavan Riikku.
Kitu vastaan 5 titonia, paljon joukkoja tästä matalassa Suomen hevossarjassa lähdössä, ja näin Keulaan siirtyy 9 Triinu. Silläkin laukka rasitteena samalla kuin toisena tulevalla 5 titonia. Joka tapauksessa Triinusten johdolla mennään 5 titonia toisena tulevalla 10. Siellä 10 soputuuli laukkaa sitten kärkitaisto. Aveksi 8 harjunhelina laukkaa, mutta maalin ensimmäisenä 5 titonia, toisella 9 Triinu ja kolmantena 10 soputuuli. Otetaan tähän väliin sitten toisen lähdön tulokset. Eli voittaa siis kaksi Havanna Brion, 19.8 oli voittoaika. Mary 23, 43 Rose Power 20.7, 5.6 Judy Bay 20.0, 6.11 Tali Streamline 20.0. Monte, tasoitusalaimen verran 2000 metriä, otan sen esittelyyn pari minuutin kuluttua. Öljykondenssikattilat, öljypolttimet. Aja. Ja ensimmäisellä päästään hienosti matkaan. Hyvän startin saa yksi Smile of April Maija Forsrattailla. Paha lauttanumero 2 Bike League. Smile of April takaa. Tulee pahoja loukkoja, siellä loukkaa 3 Frost. Ja siinä johtava rinnalla. Ja 21.0 on kierroksen väliaika. 8. Ruttu seuraavana toista rataa pitää. BBC Sunrise Game, Enni Lahti ykköseksi ja kakkosesta todella tasasta, mutta näyttää, että 4 triolle on toinen ja 8. Aja. Ensimmäisellä päästään matkaan ja Keulaa puolustaa seralta yksi Ryan Dewey. Ville Tonttila rattaalla kasvaa Tonttini. Timo Heikki. Reaction Mark Juhansson ja viidettänä 3 Nora Savitsi.
Mark Pello ja ensimmäinen tulos 21.0. Ja näin kärkeen ja voittoman viisiin Victory Lane, yksi rävyy toisena, 2-1-3. Kaikille osallistujille, onnittelut kaikille menestyjille ja erittäin iso kiitos yleisölle, jota oli todella runsaslukuisesti paikalla. Koko Heinolan hevosseura kiittää. Tervetuloa jälleen ensi vuonna ja mukavaa viikonlopun jatkoa.